pitkä vasen yksi ahdas. Ja pirun pitkä. Oikee kaksi. Aukee vähän pidä. Ja nyppy ja huomio. Kapee ja liukas pitkä vasen yksi. 30. Ja huomio. Oikee yksi kapee pidä. Ja nyppy 20. Vasen kaksi ahdas. 70. Oikee vasen kuus näkee, 50. Lyhyt oikee kaksi, pidä. Ja tuplahuomiolla vasen nyt yli, pidä. Ollaan kuuteella, 30. Oikee kaksi, 50. Sirun pitkä vasen kakkonen, kirraa pidä lopussa. 10. Oikee yksi ahda. Ja vasen kolme pidä. Oikee kuusi ja tuplahuomiolla nyppy keskeltä ja pitkä vasen yksi alas kirraa. Ja servo oikee yksi älä. Ja oikee kaksi. Pidä heti servo vasen yksi. Heti servo oikee yksi. On nyt liukastella. Vasen kuusi jatkuu. Vasen kuus. Ja oikee kuus yli 30. Huomio nyt oikee laita, pidot suoraan. 70. Nyt oikee laita ja vasen kaks pidä. Tupla huomiolla tulee tosi liukas. Piru pitkä oikee ykkönen. Ai vittu, nyt pidän! No niin. Vittu se liukas, ootko kunnossa?